Ja sitten se, mikä Las se on? Rotondas. Joo, eli se Puerto del Rosariossa oleva tämän saaren pääkaupunki, niin sen ostoskeskuksen ostoskassi. Useammasta eri kaupasta löytyi. Tää oli Darkside. Tää oli tällainen tota niin kuin... Wow! Wow! Bzz, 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 bzz. Tällainen näin. Toisella siis puolella on tähti taivas. Tää on siis tuliaisiksi tulee. Tuliaispaita pojalle. Ja sitten oli tämmönen tota... Ja samankokoinen tää. Hipsterin paita vähän vanhemmalle pojalle. Se on ihan komea kuva. Nuorin poika kyllä hukkuu siihen, mutta pyörittäkää sitten vaikka yöpoitena. Joo, tää oli aika hauska. Ja se oli tämmöisestä kaupasta kuin... Pull and Bear. Pull and Bear. Ihan tyylikkäitä vaatteita ja semmonen niinku... Sanotaan, että H&M:stä aavistuksen muodikkaampi versio. Tai semmoinen niin. Tiettyyn tyyliin sopivampi versio. Niin. Joo. Sitten tota, mä löysin tota, urheilukaupasta tämmöset itselleni. Tuolla noin veden alla kuvatessa on huomannut, että tällaiset voisi olla aika jees, ja mulla ei tämmöisiä oo. Ja täällä on niitä semmoisia basareita ja muita, missä on sitten kuitenkin aika kalliita, mutta tuolla oli urheilukaupassa 6,99 ja nämä vaikutti ihan hyvältä. Ja sitten oli tämmöisiä, se on drapylöitä ja valmiita settejäkin ja muita, mutta mä luulen, että mä pärjään tämmöisillä ihan mainiosti. Se oli joku tämmöinen deeply dive. Uusi meikkilaukku. Onpas hän söpö. Joo, se oli tota... Mä en oo Suomesta mistään löytänyt tämän mallista. Se oli tää Claire's-kauppa. Se oli täynnä semmoista, tota, niin kuin, semmoista söpöilevää se kauppa. Mun mielestä Tallinnassa on tää kauppa. Joo. Käykää, niillä on varmaan nettisivut, niin käykää kahtomassa. Sitten mä otin laukun. Tääkään et oo nähnyt sitä vielä. Joo, tää on mulle ihan uutuus. Bolso. Tossa se näkee Claudia. Joo, tämmönen hassu kassi tuli siinä. Millä voi olla? Cute girl. Siellä oli siis pikkäremmin mukaan. Joo, ja siinä oli tämmönen käsihihnakin. Sitten ostin yökkärin itselleni. Hi. Hi. Tää on se puskin. Niin on, ja takapuolella on bye. Sitten siihen kuuluu tämmöset pöksyt. Joo. Kyllähän teille nämä giffit on tuttuja tuolta kaiken näköisistä naurunappuloista ja ylilaudoilta. Että tota. Sitten ostin vinonpinon pikkareita, mitä en nyt aio kyllä esitellä teille. Joo, se jää esittely meikäläisellä. Privaattiesittelyt. Siis tää kauppa on toi Women's Secret, siellä on kaikkea. Siellä on siis, se on erikoistunut yöasuihin ja alusvaatteisiin. Ja yleensä tämmöisiin söpöihin hahmoihin. Niin. Ne kaikki on semmoista pehmosta ja söpöä ja... Ja tosi Hempeää. Paljon kaikkea, mutta se on jännä, että siellä on ihan hirveästi fleecistä kaikkea. Ja sitten on itsellä niin semmoinen hiki tulisi. Mutta nämä täällä sitten... Näillä on nytkin, täällä on 23-25 jotain. Niin näillä on, niin näillä oli illapaidat ja nahkatakit päällä, kun ne meni tuolle. Mulla on hiki teepaidassakin. Sitten sä ostit tuliaisiksi. Benettonin kaupassa tämmöisen tota, huivin tuliaisiksi. Armoinen. Näitä me voidaan esitellä. Joo. Ostin sulle yöppä boksereita. No miks mun boksereita nyt sitten esitellään, jos ei sun alusvaatteita. Nää on mustat housut. Joo. Semmonen. Sitten mä ostin itselleni ton. Ihan pitkä heasen painan. 6,90 makso. Mä olin nyt sieltä C&A-kaupasta. Se oli vähän jännä. Siellä oli niinku nuorekkaitakin juttuja, mutta sit valtaosa oli vähän semmoista niinku 45 plus vaatteita. Joo. Mä veikkaan, mun sisko olisi löytänyt, meidän äiti olisi löytänyt. Älä nyt, kyllä meitäkin haukutaan kommenteissa keski-ikäisiksi. Niin, meitä haukutaan. Sitten Frozen pikkareita. Tää oli joulupukin tuliainen, kun tää ei ole. Tuliainen. Tuliainen. Pienelle tytölle housuja. Täällä oli nyt sitten New Yorkerista. Joo, tiedetään, että on Suomessakin, mutta Tampereen keskustassa. Siellä pitää näkee yhä hihaki. En tiedä, näkyykö siitä oikein siellä, mutta 5 euroa makso
Ja mulla on siis näitä parit, mutta ne alkaa olla niin vanhoja ja kauhtuneita, joten nyt sain sitten uuden. Selvä. Siinä sitten on. Semmoiset ostokset, joo. Ja kyllä siellä koko ilta saatiin käytettyä, joo. Ja enemmänkin olisi tarvinnut aikaa. Että... Niin, sä vähän harmittelit, että se Dino jäi. Joo, Hyperdinon video jäi vähän hätäiseksi. Mä olisin halunnut, se oli tosi jättimäinen, että mä olisin halunnut käydä läpi ja ihmetellä niitä. Sitä lihaosastoa ja kinkkuja ja kaikkea semmoista, mutta... Mutta ollaan me iso, ei se nyt niin joo. Järjettömän jättimäinen ollut. Nappasin mä sieltä tota kauppaesitteen, niin me ihmetellään sitä sitten jollain videolla. Täällä oli aika erikoisuuksia, tää oli aika hauska. Joo. Semmosta. Jees, täältä tähän. Jees, adios. Moi.